Morjesta pöytää vaan. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään puhutaan hieman todella inhottavista asioista, suorastaan spitaalisista zombiasioista, todella niin kuin ällöttävistä ja rumista asioista. Jos sua ällöttää tämmöiset ihotaudit ja muut, niin tässä tulee olemaan semmoista kuvamateriaalia, että mä varoitan jo ensi alkuun, että saattaa järkyttää heikkohermoisia. Eikä tässä videossa mä tuun kertomaan omista terveyskamppailuistani, hands up, iho-ongelmien kanssa. Ja miten isosti nämä iho-ongelmat on vaikuttanut läpi mun elämän, mun arkeen ja valintoihin, niin kaiken näköisiin asioihin. Näillä on ollut ihan valtava vaikutus muhun ihmisenä, minkä takia tätä ei mun mielestä voi sivuuttaa vaan niin sivulauseessa. Joten taas semmoinen täydentävä video jälleen kerran tässä viikkojen kuluessa. Eli siis kun mulla on nyt tämä 10-viikkoinen tämmöinen elämäntaparemonttihaaste, mä en vieläkään tässä kohtaa, kun mä tätä kuvaan, niin mä en ole vieläkään keksinyt nimeä sille. Mun täytyy todennäköisesti huomiseen mennessä ehkä keksiä sille joku nimi, mutta joo, mä en tällä hetkellä vielä tiedä, miksi mä sitä nyt kutsuisin. Mut kuitenkin itsellä on ollut atooppinen iho, tai ihottuma, miksi sitä nyt sanotaan ihottuma, ihan siis niin kuin lapsesta asti. Mitä se käytännössä tarkoittaisi, kun ei tiedä, niin se on aika semmoinen laaja termi, mikä yleensä viittaa semmoiseen, että on herkästi kuivuva iho ja taipeisiin, erityisesti tänne. Voi olla myös jaloissa, tulee punaista ihottumaa, sillä tavalla niin kuin kroonisesti usein, ei vaan kerran vuodessa, vaan sillä tavalla, niin kuin, että se on semmoinen jatkuva ongelma ja pelkkä ihon kuivuminen silloin tällöin talvella ei sinänsä ole sama asia kuin atooppinen iho, mutta mulla on ollut tällaista ihottumaa ihan lapsesta asti. Oikeastaan niin kuin ihan tähän viime vuosiin saakka, puhutaan ihan johonkin 25-vuotiaaseen saakka, mä pärjäsin ihan täysin peruskosteuttavilla voiteilla ja silloin tällöin käytettävällä miedolla, kortisonivoiteella, mitä saa apteekista ilman reseptiä, tämmöisellä 1-prosenttisella. Ja mä oon käyttänyt sitä hyvin sillä tavalla säästellen. Mutta silloin puolustusvoimien aikaan, eli tämä oli hieman aikaisemmin tietysti kuin 25-vuotiaana, tästä itse asiassa täytyy varmaan tehdä ihan oma videonsa, tämä liittyy taas toiseen sellaiseen semmoiseen perussairauteen, mikä mulla on ollut, eli hengitysvaikeudet, astma, mutta mä nyt niinku sivuan tätä nopeasti tässä näin. Et silloin mulla alkoi tulla ensimmäisen kerran, mitä mä olin silloin, siinä 18-19, siinä parinkympin korvilla, niin vähän laajemmin iho-ongelmia, ja mä sain sitten, niin mulle määrättiin sitten lääkärin diagnosoin, tai siis kirjoitti mulle reseptit, kahteen semmoiseen perusvoiteeseen, mitkä oli todella vahvoja, ja ilta- ja aamu käyttöön. Ja sitten mulla oli aknea todella pahasti siihen aikaan, ja on vieläkin. Et se ei ole, mä niinku odotan vieläkin sitä päivää, kun se häviäisi, mutta sitä on vieläkin kyllä. Sitten mulla on ollut todella isosti hilseilevä päänahka. Ei tällä hetkellä hirveästi. Se on jännä. Se vähän vaihtelee aina vuosittain. Tällä hetkellä ei kovinkaan. Välillä kyllä kutiaa joo, ja mulla on vähän semmoista rupeaa niin kuin herkästi tuo päänahassa. Joku tietysti ajattelee tällä hetkellä, että no se johtuu siitä, kun sulla on noin pirun likainen rasvainen letti. Että pidä huolta siitä. Niin itse asiassa ei. Tästäkin itse asiassa varmaan pitää tehdä oma videonsa tästä tukka-asiasta, mutta mun päänahka kyllä ehdottomasti hilseilee ja kuivuu sitä enemmän, mitä lyhyempi tukka mulla on. Se ärsyyntyy huomattavasti herkemmin silloin, kun on lyhyt tukka, kuten yhtä lailla myöskin mun parta. Mä en oikein voi niin kuin kauheasti sheivailla sitä, että se riippuu vähän kausista. Että on sellaisia kausia, jolloin mä en voi sitä oikeastaan sheivata, kun se ärsyyntyy niin paljon se iho. Mutta tukka sama juttu. Ja mä liputan itse niin kuin sellaisen käytännössä niin kuin shampoottoman elämän puolesta. On itse ei ole kauakaan, kun mä pidin semmoisen puolen vuoden kokeilun. Et muistaakseni se oli silloin, kun mulla oli se edellinen pitkä letti, kun mä aina kerran vuodessa kahdessa leikkaan hiukset lyhyeksi, ja sitten ne kasvaa niin kuin muutamassa kuukaudessa taas tämmöiseen mittaan. Mutta mulla oli se edellinen pitkä letti, niin mä pidin semmoisen puolen vuoden tauon, että mä en käyttänyt ollenkaan pesuaineita
mun tukkaa ja se siis oli aivan mahtava. Se ei rasvottunut eikä haissu eikä mitään eikä päänahka kutissu. Et tällä hetkellä käytän mieluusti jotain Head and Shouldersia, mut joo, kuitenkin niin joo, se ei johdu siitä se pään kuivuminen, että kun mulla on pitkä tukka, että päinvastoin, että mä pidän pitkää tukkaa sen takia, että mun päänahka ei kutisisi ja hilseilisi niin paljon. Mutta niin, sitten kun mä en oikein osaa sanoa, mikä sen laukas, se on mysteeri, lääkäritkään sitä tiedä, mä oon jonkun verran lukenut näistä, niin se monesti ilmeisesti puhkeaa just siinä 2-5V kieppeillä. Eli mulla alkoi tulla niinku ekseemaa käsiin. Ekseema on semmoinen, jos ei tiedä, millainen se kannattaa googlata, se on aika hurjan näköinen tauti. Ja mulla sitä alkoi tulla nimenomaan niinku, lähinnä niinku näille alueille, tänne ja sitten tänne näin, tänne kämmeneen. Tänne alakämmen, tänne näin, tänne kämmeneen. Ei kämmen selkä, on kämmeneen. Ja se on ikävä paikka tämmöisille ihotaudeille ja kaiken näköisille ihotaudeille. Niin kuin varmasti tiedätte, niin se oli aluksi sellaista, että mä pärjäsin ensimmäiset kerrat, kun se oireili, niin mä pärjäsin ihan vaan sillä, että mä rasvasin peruskortisonilla jälleen kerran ja kosteuttavalla, ja ne meni sitten joissakin kuukausissa varmaankin ohitte. Mutta sitten mä olin töissä. Tämä on niinku nyt se, milloin niinku tapahtui. Mä keskityn nyt, skippailen asioiden yli ja puhun nyt tästä. Tämä on se hurja juttu, mikä tuli tässä 2019. Eli 2019 mä olin niinku elämäni kunnossa, että mä olin niinku laiha kuin heinäseiväs, 89 kiloa taisin painaa silloin loppuvuodesta ja vetelin leukoja ja olin niinku hyvässä kunnossa kaiken puolin. Ensimmäistä kertaa elämässä jaksoin vetää leukoja silloin, että hullu, mut joo. Sitten mä menin töihin sellaiseen niinku tekstiilien pariin. Mä olin myymälässä, yhdistetty niin kuin verkkokauppa kautta kivijalkamyymälä, missä mä hoidin niin kuin lähinnä sitä verkkokaupan puolta, mutta myös hyllytystä ja tämmöistä niin kuin myymälän puolella. Mutta mä niin kuin otin vastaan lähetyksiä, tekstiililähetyksiä suurimmaksi osaksi, eli vaatteita, ja purin niitä ja hyllytin. Ja laitoin tietysti niin kuin hälyttimiä niihin ja näin. Ja sitten keräsin tuotteita ja lähetin niitä, paketoin, lähetin näin verkkokaupan kautta. Eli keräilyä, pakkausta, hyllytystä, lähetysten purkua, varaston siivoamista, kaikkea tällaista näin, myymälätehtäviä näin. Niin jännä juttu, niin mun iho ei tykännyt oikein yhtään näistä asioista. Mun oma teoria on se, että niissä tekstiileissä oli ensinnäkin oli yleensä pakattu semmoisia muovikelmuun, missä oli semmoinen jännä öljyinen pinta. Mä en tiedä, voiko niissä olla peräti jopa jotain säilöntä kautta hyönteismyrkkyjä. Mä en tiedä, jotain ainetta niissä selvästi oli, koska välillä niissä tosiaan oli semmoinen hieman niin kuin niljakas pinta niissä, ei vaatteissa, mutta niissä suojapusseissa, mihin oli pakattu. En tiedä. Joku ehkä tietää paremmin, että onko ne niinku pakat, onko niihin suihkutettu tyyliin jotain myrkkyä, mikä estäisi kosteusongelmia tai jotain koita tai jotain. En tiedä yhtään. Mutta mä ensin tein sitä ihan paljain käsin. Sitten mä kyllä, tai siis sillä, että hyvin paljon pyrin käyttämään kyllä hanskoja, mutta mä tein paljon sitä työtä myös paljain käsin. Ja hyvin pian mulla alkoi tulla ongelmia mun ihon kanssa isosti. 2020 kesällä mun kädet näytti niin kuin zombin saatana käsiltä oikeasti järkyttävän näköiset. Mä laitan kuvat tähän, jos sä kuuntelet tätä, niin mä laitan tähän kuvamateriaalin, niin sinä saat jonkunnäköiset käsitystä siitä, että miltä ne niin kuin alkoi näyttää. Niin siis mä uskon, että tohon jää arpi, että se ei tarkena siihen juman kautta. Toihan oli punainen iso avohaava. Toi on semmonen, no kolikon kokonen. Ei se ihan pingispallon kokonen, mutta tossa keskellä nyt oleva, niin on niinku uutta ihoa. Se on tämmöstä rupeaa. Ja se kiristää, koska se iho niinku tavallaan yrittää luoda siihen uutta. Niin se niinku kiristää. Siinä on koko ajan semmoinen tunne niinku siitä nipistettäis. Mut hyvä juttu on nyt kuitenkin se, että se on nyt niinku umpeutunut. Huono juttu on se, että käsi on tän näköinen. Että kato, näitä rakkuloita on niinku. Niitä on sormen päätkin täynnä. Niitä on tuollakin.
Ja kuten näkyy, niin mun sormet on turvannut. Mun koko käsi on turvannut. Koko käsi on tämmönen niinku... Ihan kuin se olisi lillunut vedessä viikon. Tiedätkö, niin kuin ruumiilla ruumisturpoa, niin se on samanlainen. Harmi, kun ei ole tulettu parempia, tarkkalaatuisempia kuvia, koska ne oli todella hurjan näköiset. Kaikki, jotka, joille mä näin, kun vilautin niitä, mä en kehannut niitä kovin monelle näyttää, mutta niille, kenen näytin, niin meinasi niin taju lähteä. Se oli sen verran pahan näköistä. Ja tosiaan siis mä kävin monta kertaa sitten, kävin työterveyslääkärillä ja muistaakseni kävin myös ihotautilääkärilläkin ja kerran mä sain diagnoosin märkäruvesta käsissä ja mulle määrättiin niin kuin vahvat antibiootit ja muut. Ja, mä sainkin sen kuntoon. Mä olin silloin todella, se tietysti tommonen asia vaikuttaa aika isosti myös sun henkiseen vointiin ja itsetuntoon. Ja niin kuin, siis kun se rajaa sitä, että mitä sä voit tehdä niin paljon. Koska vaikka mä käytin hanskoja, niin sulla, jos sulla on niin kuin märkärupi käsissä, niin se tarkoittaa sitä, että sieltä tulee semmoista keltaista mönjää siitä sun avohaavasta, mikä sulla on kädessä. Esimerkiksi se on sulle itselle todella vaarallista, kun sulla on semmoinen niin kuin valtava monen senttimetrin, 4 senttimetrin kokoinen alue kädessä tai useampi alue mun tapauksessa, mitkä on avoimena sinne orvaskäteen asti. Ja että sieltä pääsee niin kuin hyvin herkästi erilaiset niin kuin infektiot suhun. Mutta sitten se, että sieltä tosiaan vuotaa semmoista keltaista mönjää, vaikka sulla olisi hanskaat, niin se tulee sitten läpi. Ja sä et voi käyttää mitään umpinaisia, niin kuin vaikka kumihanskoja, koska sehän on niin kuin todella paha, että se ei oikein muhi siellä. Että se pitää olla sellainen niin kuin avoin, että laastarin käyttö on niin kuin vältettävä ja tälleen näin. Niin miten sä Juman kautta pystyt tekemään yhtään mitään niin kuin harrastuksena tai työksi, työssäsi tai ruokaa? Miten sä pystyt tekemään ruokaa vaikka? Eikö se ole aika hemmetin ällöttävää? Ainakin mun mielestä. Niin. Mä sitten kävin tässä tosiaan niin kuin työterveyslääkärilläkin useamman kerran ja mitä hittoa mä voin tehdä tällaisella, että mä sain tosiaan ne voiteet, millä mä sain sen niin kuin tavallaan kuriin, mutta se ei, niin kuin, ei se parantunut se asia. Et se niin kuin aina, mä vedin sitä antibioottia ja käytin sitä voidetta, niin se niin kuin pikkasen vetäytyi, mutta sitten se taas iski takaisin yleensä niin kuin siihen viereen. Elikkä, hitsi, oliko mulla vasuris vai oikeassa kädessä? Mä en nyt itse muista kummassa kädessä. Olisiko se ollut oikeassa kädessä taas olla se pahempi tässä kohtaa? Se oli semmoinen niin kuin, ihan siis tämmöinen iso tämmöinen läntti, mikä oli niin kuin täysin vaan sen taudin vallassa. Ja sitten kun mä niin kuin raspasin sitä näin, niin se tavallaan vetäytyi siitä, mutta sitten se niin kuin muutaman päivän kuluttua se räjähti siitä niin kuin ympäriltä. Et se otti aina niin kuin uutta ihoa, se laajeni sitten lopulta ja näin. Ja mä olin ihan varma, että mulla ei niinku edes tervehtyä tämä iho koskaan, että siihen tulee jäämään niin niinku isot arvet semmoiset, koska se niinku tavallaan söi kokonaan tämän pintakudoksen isolta alueelta sillä, että sitten hävistää niin sanottu sormenjälkikuviokin tästä ihosta ihan totaalisesti, koska se oli ihan täysin avoin. Todella hurjan näköistä, semmoisia näppylöitä, märkiviä paiseita ja kaikkea kädettään. Niin mulle tosiaan niinku lääkäri sitten sanoi, että mä kyselin, niinku, että no mitäs ruokavalio, että voiko niinku ruokavalio vaikuttaa tähän ja... Lääkärit oli, mä taisin 3 eri lääkäriltä kysyä, että mites ruoka? Kaikki sanoi, että ei tämä ole niin synnynnäinen juttu. Että ne ihmetteli sitä, että miten mä oon niin pärjännyt edes tähän asti pelkästään sillä reseptivapaalla miedolla kortisonivoiteella. Kun mä sanoin, että en mä tosiaan muuta tarvinnut kuin sitä. Että sen oli vaan sillä, että joo, se on hyvä, että sä oot pärjännyt sillä, mutta et sä enää koskaan tule pärjäämään sillä vaan että sä tarvit näitä. Sitten niin määräsi mulle muutaman semmoisen vahvemman voiteen ja... Ne sanoo, että ei ruokavalio tähän vaikuta millään tavalla, että tämä on niinku tämmöinen synnynnäinen juttu, mikä sulla on, se on lauennut nyt ja se ei tule häviämään koskaan ja sun täytyy miettiä muita töitä. Että ne esimerkiksi sanoo, että ei ne voi niinku kirjoittaa mulle esimerkiksi sairaus niinku poissalopäiviä, sairauslomaa, koska tämä ei ole semmoinen juttu, mikä... Sanotaan, että jos laitetaan vaikka 2 tai 3 päivää sairauslomaa, niin ei se niin kuin häviä. Että se, jos on yhtä lailla, että kun sä menet töihin, niin se alkaa taas. Ja siinä mielessä ne oli oikeassa, että mun niin kuin iho paheni päivä päivältä, kun mä tein sitä hommaa. Ja lääkärit sanoi mulle, että mä en niin kuin saisi tehdä mitään työtä, mistä tarvitsee käyttää käytännössä käsiä. Ja tähän kuulostaa niin kuin aivan absurdilta. Mä itse sanoin, että eihän tämä voi mennä näin, mutta jännä juttu, että sitten kun mä lopetin tämän homman, niin mun iho sillä tavalla niin kuin palautui. Että mulla on siis
lääkäri silloin sanoi, ne antoi mulle ne kaksi eri voidetta, sen vahvemman voiteen, mikä oli niinku sellaisissa tapauksissa, kun on niinku vakavampi, akuutimpi tila, joku paise tai muu, niin siihen sitten kohdistetusti laittaa. Ja sitten oli se semmoinen, niinku, mitä pitäisi laittaa päivittäin, niinku aamulla ja illalla. Myöskin vahva kortisonirasva, mutta kuitenkin semmoinen miedompi. Ne sanoivat, että sitä pitäisi käyttää päivittäin ja sitten muutaman kerran viikossa ehkä suurin piirtein sitä toista vahvempaa. Ja mä oon käyttänyt niin ehkä muutaman kerran viikossa tätä miedompaa. Eli niin hyvin vähän on käyttänyt näitä. Ja on käyttänyt ylittää sen parasta ennen päiväyksenkin, niin nehän ei säilynyt avattuna kuin muutaman kuukauden. Mä oon mennyt samoilla tuupeilla vieläkin. Ja ne on auttanut hyvin. Ne on kalliita lääkkeitä. Hän on hemmetin kalliita nuo rasvat muuten. Siis ihan saakelin kalliita. Montakymmentä euroa per tuupi. Niin aina jos mulla uhkaa puhkea esimerkiksi ekseema, niin mä laitan, aina välillä uhkaa tulla oikeasti. Jos mä teen esimerkiksi, joudun tekemään jotain niin kuin silikonirasvat, öljyt, pölyt, mitä ikinä voit kuvitellakaan, käsittelen niin kuin tämmöisiä, niin kuin ruoanlaitto on yksi, tietyt rasvat, jauhot, niin kuin leipominenkin on sellainen paha juttu. Ihan niin kuin vehnä tämmöinen taikinakin, vehnäpohjainen taikinakin ärsyttää mun ihoa. Siis aivan niin kuin hyvin monenlaiset eri asiat. Kurpitsat, mä tein Halloween kurpitsoja, niin kurpitsoja en pysty paljain käsin perkaamaan. Niin se uhkaa aina puhjata, mutta sitten mä laitan sitä mikä Logodin vai mikä hitto se nyt olikaan, se kevyempi rasva, niin kas kummaa. Se auttaa, tepsii hyvin nopeasti. Mutta mä en usko, en pätkän verta usko siihen, etteikö mukamassa ruokavaliolla pystyisi vaikuttamaan iho-ongelmiin. Koska mulla on itselläni kokemusta, toisen suuntaista kokemusta. Ja tosiaan, tää on niinku mun historia liittyen tähän ihoasioihin. Mulla tällä hetkellä on lähinnä kuivaa ihoa. Mä raavin mun ihoa jatkuvasti. Täällä näkyy ehkä näkyy pien punotusta täällä näistä. Mulla on täällä on aika pahan näköinen. Tää on ihan kuiva ja sillä tavalla halkeillut täältä tää iho. Mutta tää on niinku semmoinen, että mä oon niinku hävennyt tätä todella paljon. Mulla on jaloissa. Mulla on niinku välillä käy niin, että jos mä uhkaan niinku puhuta vaikka käsiin jonkun tämmöistä ekseman tapasta, mä laitan sitä rasvaa, vaan niin sit se niinku katoaa, mutta sit saattaa puhuta vaikka keskivartaloon. Sitten mä laitan rasvaa keskivartaloon, se puhkee niinku jalkoihin tänne tai polvitaipeisiin ja näin. Se on jännä juttu. Mutta se on semmoinen jatkuva kamppailu. Jos mä niinku unohdan sen ja oon sillain, niinku, että en mä tee mitään, että mä en käytä rasvoja, mä niinku siis käsivoiteita, enkä sillä tavalla niinku mieti sitä, kelaan niinku just ruokahommia ja sitä, mitä mä teen mun käsillä. Se isoin juttu on se, että mun pitää jatkuvasti miettiä, että mihin mä voin koskea paljon ja mihin en. Ja sitten se, että mä en voi edes käyttää, niin kuin, että hanskatkin on semmoisia, että monissa työpaikoissa on vähän sillä lailla, että niin kuin, ota tuosta hanskat, että, niin kuin, jos työpaikka tarjoaa hanskoja, niin mä voin käyttää niitä niin kuin edes. Että se kangasmateriaalikin on, tai mikä hyvänsä onkaan, sekin on jo itsessään semmoinen, varmaan 90% niin kuin kangaista on semmoisia, mitkä niin kuin ärsyttää jollakin tavalla mun iho. Että se puhkee sitten ne ongelmat. Että se on hyvin kinkkistä ja niin kuin mä tiedän, että mä en ole yksin näiden ongelmien kanssa. Näitä on yllättävän paljon nykyään. Tämmöisiä iho-ongelmien kanssa tappelevia ja ekseemat ja atopistit. Ne on tosi yleisiä nykyään ja se on musta huolestuttavaa ja surullista, että näin on. Ja mulla on, mä vakaasti uskon siihen, että iso, tosi iso syypää tähän näiden yleisyyteen on ruokavalio. Ja mä uskon, toisin kuin lääkärit, että ruokavalion muutoksilla pystyy parantamaan näitä tauteja, ei välttämättä lopullisesti, mutta pystyy vaikuttamaan isosti siihen, että miten ne esiintyy siinä sinun kehossa. Ja mä tuun puhumaan tästä lisää, mutta tässä on tavallaan tämä tämmöinen historia, että missä mennään, että mulla tosiaan on tämmöinen ongelma, minkä kanssa mä oon kamppaillut koko mun elämäni, ja tämä on, niinku, on aika, siis tämä on mulle niinku todella semmoinen iso juttu, koska tämä on esimerkiksi estänyt mulla monesti, niin kuin, että mä en pysty soittamaan kitaraa. Että en mä pysty soittamaan kitaraa silloin, kun mulla puhkee nää esimerkiksi. En mä pysty tekemään, mun on tosi vaikea tehdä yhtään mitään mun käsillä silloin, kun nää puhkee. Nää taudit, nää paiseet, se on ihan hemmetin ällöttävää. Ja mitään semmoista helppoa ratkaisua siihen ei ole, koska se on hyvin mystistä, miten se käyttäytyy. Sitä ei pysty ennakoimaan,
Jossain määrin joo, mutta ei täydellisesti. Ja sitten kun se iskee, niin se iskee tosi nopeasti. Eli se menee sillä tavalla, että mun saattaa niin tänään vaikka ilmat pientä, että tuossa vähän kutisee, tuossa vähän tuosta. Ei toi varmaan päästä huomenna pamma herää, niin siinä on niin kuin, se on uskomaton, miten nopeasti se käyttäytyy. Että joo. Ehdottomasti haluaisin kuulla niin kuin sulta, että onko sulla kokemusta näistä tai jotain vinkkejä. Mä tuun puhun tästä lisää varmasti jatkossakin siitäkin huolimatta, että tuleeko tähän nyt kommentteja yhtään mitään, niin se ei sinänsä vaikuta siihen ollenkaan, mutta mä tuun puhun lisää sit toisessa videossa myöhemmin tästä ruokavalioasiasta ja mihin mä tässä nyt viittasinkin ja sitten myös tästä hengitystä astmasta ja tällaisesta, mikä on sitten toinen iso. Ja mulla on myös kolmas semmoinen terveysjuttu, että joo, tuntuu hullu, että mä en ole tottunut niin kuin puhumaan mun terveysasioista, mutta tämä nyt liittyy niin isosti tähän, että mun mielestä se on tärkeää tuoda tässä nyt alussa heti pöytään, että jengi sillä lailla, te, jotka olette siellä mukana ja katsotte näitä, niin mä niin kuin tavallaan myös kasvatan sitä luottamusta sitten teihin sillä tavalla, että mä oon niin kuin avoin näissä asioissa, vaikka mä en ole näistä sillä lailla tottunut ehkä näin paljon puhumaankaan muiden kanssa. Että varsinkin tämä ihojuttu, että mä niin kuin lähes niin kuin peittelen, mutta mulla on monesti, mä olin niin kuin läpi mun teini, niin kuin lapsuus ja teinivuosi, mä aina pidin niin kuin pitkähihaisia, että mä en koulussakaan koskaan halunnut teepaita päällä, ettei vaan mun niin kuin käsitaipeet näkyisi, kun mä häpesin niin paljon sitä, että mulla on niin punaiset kädet. Että se näytti niin kuin inhottavalta, koska ei kellään muulla ollut sellaista, niin kuin luokalla, niin mä pidin aina pitkähihaisia. Että kyllä tuommoista asiat, niin kuin, niillä on isosti vaikutusta siihen ihmisen persoonaan, ainakin kasvuvaiheessa. Mutta hei, kiitos jos kuuntelit ja jatketaan tästä taas ensi kerralla.